Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Jälleen syvältä vaasalaisten kenttäpäädystä. Lindell saa pallo. Lindell lukee sieltä blokkeja ja tulee keskeltä ja vie pallo maaliin! Sebastian Lindell! Ja aivan uskomaton peli häneltä tänään! Se oli toki hänen lyhyin juoksussa tänään, se oli vain 14 jardia, mutta se meni maaliin asti suoraan. Katsokaa, miten jalat käyvät koko ajan. Ja Tresfield vaan roikkuu siellä mukana, pyrkii lyömään palloa pois. Mä aina junioreille puhun, että pitää päättää ja pitää haluta. Niin Linde teki just tässä sitä, että hän oli päättänyt tehdä maali ja halusi tehdä maali ja hän teki maali. Ja näin sitten. Butchers valmiina seuraavaan lisäpisteyritykseen. Ei tässä mennyt nyt kuin 18 sekuntia siihen, että Butchers teki jo seuraavan touchdownin. Ja nyt sieltä puuttuu sitten Porvolaista ilmeisesti. Sieltä ilmeisesti joku pelaaja puuttuu ja Roman Runner menee sinne vaan paikkaamaan. Malka ja jalka. Snappi tulee jälleen sinne, missä holderi käsiään pitää. Pallopainu haarukka ja näin ollen Butchers johtaakin sitten nyt pienessä hetkessä. 14 pisteellä, 27-13. Se oli aika tyly kuitti, ensin pallonriisto ja sen jälkeen heti ensimmäisellä pelillä. Tässä nähdään vielä tämä Lindellin touchdown. Mutta näin ne pitääkin rankasta. Jos kaveri antaa paikan rankasta, niin pitää rankasta. Ja tässä oli just se hurmoshetki kolmannen neljänneksellä, mistä tämä lähti kääntyyn Porvoon. He saivat ne nopeat uudet yritykset, vaikkakin se pysähtyi ennen pistesuoritusta. Mutta he saivat siitä niinku hyvän drivin päälle. Ja Royalsilla taas vähän niinku katkesi se alkava hurmos siitä.